Noniin. Hei kaikki iloiset nukkujat. Sunnuntai-aamu, kello 7. Kenellä teillä on darra, hävetkää. Meillä ei oo. No on vähän. Mut se ei johdu viimasta. Ja nyt on 3. päivä. Tänään lähdetään tohon suuntaan, mistä aurinko tuolta näyttää nousevan. Noustaan 4700 metriä. Syödään lounas siellä. Aamupala on myös valmiina. Se on hyvä tietää. Siitä 4700 metriä lounas siellä. Sitten tiputetaan Barakko-kamppiin, joka on 3900 metrissä, mikä on nyt 3. päivän päätepysäkki. Eli no samassa korkeudessa nukutaan seuraava yö, missä nytkin. Viime yö oli ihan jees. Pari kertaa yöllä kuselle. Aikamoinen tuuli, mutta nää on helvetin hyvin nää teltat. Ei tuu tuuli yhtään läpi. Ei tarvitse siitä valittaa. Ja vatsavaivatkin oli vähän helpompia. Se on mukavaa, että illallista meikäläisen vatsaa ei sulata. Kaikilla muilla toimii onneksi. Mä ainoa ketä valittaa. Niin kuin aina ennenkin. Aamu näkymä on ihan kaunis täällä. Katsellaan tosta kun kattoo taaksepäin, niin tää siellä on tanskalaisia kyllä, mutta muuten ihan mukavan näköistä meininkiä. Siellä meidän opaskin huutelee meitä ja syömään, niin kai se on pakko mennä. Ja nyt ollaan tässä 3. päivää sunnuntaita. Kävelemässä tunti ollaan tultu ja ollaan nyt 4005 metrissä aivan tarkalleen. Takana näkyy tuolta korkeammalla vuori, ei ole kyllä vielä meidän kohde on sen takana. Nyt meitä jatketaan myös tonne suuntaan, niin tuo menee kantajia ja jotain nopeampia turisteja. Mitäs tässä? Aurinko paistaa aika mukavan lämmin. En arvannut, että 4 tonnissa vedetään teepaita päällä. Kelit on suosinut meitä hyvin. Ei oo satanut eikä mitään. Ja koko ajan voinut vetää melkein samoin seteillä. Hyvä. Tanskalaisetkin vielä laulaa ja tanssii. Nyt ne ei tosin laulanut ja tanssinut, mutta äsken ne vielä teki sitä. Näyttävä kaatuminenkin video. Taas Heikki ja Heikin vaimoke Jens. Nyt ollaan saavuttu tänne mikä se oli? Paranko-kämppiin. Jos mä oikein muistan. Eli 3. päivän leirille, mikä on 3900 metrissä samalla lailla kuin oli eilinen. Tuossa käytiin parhaimmillaan 4700 metrissä. Onko se 4600? No se vähän riippuu mistä sitä lukee ja keneltä kysyy. Joo. Sitten sen jälkeen tultiin alas semmoista kivan jyrkkää mäkiä, missä hypittiin kuin pupujussit. Sä hypit. Mä pelkäsin, että mulla vääntyy nilkka ja murskaantuu häntä. Siinä oli noi kävelysauvat, oli aika kova sana. Voin sanoa, että ne meni kovaa, ketkä kenellä oli sauvat ja ne pelkäs henkensä puolesta, kenellä ei ollut. True that. Ei tässä nyt vähän lepäillä, oli päivällä aika pitkä kävely kumminkin. Aamulla lähdettiin 8 ja nyt tultiin 8:30 lähdettiin ja sitten tultiin 15:30 tänne. 7 tuntia yhteensä matka-aika oli siinä 3-4 muutaman jonkun minuutin taukoa ja lounastauko, mutta kyllä tässä taas pitkä tovi käytiin ja kyllä tässä tunteekin sen nytte. Väsymys on ihan jees. Ei tässä varmaan kummempaa enää touhuta, että odotellaan, että tuolla pojat laittaa meille vähän illallista ja sitten yritetään kuivailla kamaa. Täällä on vähän huono, kun me ollaan nyt pilvessä. Yleensä se on ihan hyvä juttu, mutta nyt, että niin ei pysty kamoja kuivattaa. Onneksi itsellään on sen verran hyvä varustelutaso, ettei
vaatteet, ne on aika kuivia. Esimerkiksi tämmönen Gore-Tex-takki on täällä vittu ihan paras. Ylhäällä tuulee ja sitten just täälläkin on aika kosteita, niin tää pitää kaiken ulkona. Voi vetää pelkästään sporttiteepaidan kanssa. Ja kaikki paikat pysyy kuivina. Sukkia kannattaa kyllä sinänsä ottaa, jos tänne reissulle tulee omi, koska mua ainakin vituttaa, kun mulla on pelkästään paska nilkkasukkia messissä ja sit mitä mä vuokrasin, niin nekin oli aika huonoja. Ai villasukat vai? Niin, koska siis mulla olisi Imassa ollut parempia semmosia NS-urheilusukkia, mitä täällä ei näyttäisi, thermal-sukkia, mitä täällä ei näyttäisi ole, että niitä voi olla ihan hyvä ottaa messiin. Jos nyt vituttaa, että kynnealuset on likaset, niin sit ei kannata tänne tulla, koska täällä ne ei lähde puhtaaksi millään. Sama kuin jos tupakoi paljon, niin ei täällä kannata tulla silti silloinkaan. Näissä ilma-alueissa vaikka välillä on semmonen fiilis, että kyllä tässä varmaan voisi polttaa, mutta savukkeen savuketta ei ole kukaan polttanut koko porukasta. Ja ei ole kyllä tainnut kukaan kaljaakaan juoda vielä. Vielä. Kaikilla on tietysti aikansa ja paikkansa. Vettä reilusti tulee juotua, että eilenkin mä vetäisin joku 5 litraa eri nesteitä ja tänään on mennyt 3,5 litraa. Ja jos tuossa iltapuolella vielä litran verran tinäsis, niin poika kunnossa. Huomenna sitten aamulla lähdetään viimeiseen leiriin, joka on jossa 4700, mistä sitten sinne kävelee tästä noin 5 tuntia, mistä sitten sen jälkeen lähdetään summityöhön, mutta siitä lisää seuraavassa jaksossa.